Ryhmä 7, otossa parhaat kohdat, olkaa hyvä. Ensimmäisenä kehälyhytkarvainen Weimarin seisoja, sen jälkeen Picardia Spanieli, lyhytkarvainen Saksan seisoja, Gordonin setteri, Englannin setteri, punainen Irlannin setteri, pointeri, karkeakarvainen Saksan seisoja, Isopelsterin seisoja, Rense Peltopykora anteeksi ja Bracco Italiano, purpunaiset seisoja, Stavaihun, Tiedemestarin seisoja sekä Bretoni. Ja taas näin meillä on selvillä jatkoon menneet koirat ja muille suuret kiitokset. Lyhytkarvainen Weimarin seisoja, lyhytkarvainen Saksan seisoja, Gordonin setteri, pointeri, Urboneisen seisoja sekä Stavaihun.